on the steaming water. You know all the sun. Think about that fucking change of the temper. You know that I No niin, tervetuloa taas päätöteen matkaan. Tää oli meillä tällä kertaa haastattelussa, voisi sanoa suihkuraikas Maku Heikkinen. Mitäs kuuluu? Joo, nyt ihan hyvä, kun pääsin käymään suihkussa reenien jälkeen. Harvemmin täällä saunatotalissa päällä, mutta ihan kiva. Hei, sä oot pari matsia nyt ollut tässä klubin messissä taas. Ja, tulokset ei ole ehkä ollut ihan huikeammasta päästä. Ja ehkä mä en ole itse nähnyt näitä kumpaakaan viimeistä matsia, mutta jotain mietteitä niistä. No joo, ei ne nyt mitään erikoisia tuloksia, eikä itse asiassa pelitkään ollut mitenkään erikoista, mutta vähän se on semmoista totuttelua ollut itsellä ja varmaan pelikaverillakin minuun, että miten se homma siitä sitten alkaa hoitumaan. Aivan. Mutta eipä tässä nyt Suomessa onneksi tämä talve niin pitkä, niin ei tässä nyt viittinyt ranteita alkaa vielä vetelleen auki noiden pelien perusteella. Ja vähän voisi sanoa, että kapea rosteri vielä jengissäkin. Joo, no sen tuolla Virossa huomasin, että olikohan 6 täysikäistä mukaan vai 7. Pikkusen vielä. Mitäs muuten Viroreissa, kumpi osti laivalta enemmän karkkia, sinä vai Niklu? No siis tuo on vähän tommonen kysymys, että vastauksen varmaan tiedätte. Joo, ei Miklu. Miklusäkki ei mene lapsille, että se menee itselle. Joo, Twitterissä oli vaan semmoinen kauhea kuva, missä oli semmoinen vuori karkkia, mitä siinä on. Joo, se on kyllä kova popsi. Yes. Mutta hei, jätkä lähti tuossa reilu 10 vuotta sitten maailmalle. Meillä on aika paljon nuorempiakin katsojia, jotka ei välttämättä muista ihan niin pitkälle sun muuta, niin kerrotko meille tässä lyhyesti, että missä kaikkea tuli käytyä ja mitä jäi ehkä kirkkaampia juttuja mieleen matkan varrelta? Niin, sitten kun lähdin Hoikosta päin. Niin. Joo, no sitten ekaksi mä lähdin Portsmouthiin. Sillä reissulla en ollutko 5-6 kuukautta. Se ei oikein toiminut monetakaan osaa. Mutta toki se oli kokemuksena ainakin jälkeenpäin mietittynä niin hieno, että näki vähän, että minkälaista se meno maailmalla on, että ei sillä valmentaja tuu silittele poskesta reineen jälkeen tai pelikaverit. Ja tuu viimeiskelle tsupatsukseen ja sinne koppiin. Ei se ei semmoista kaveriporukkameininkiä, mihin oli Suomessa tottunut. Ja no se sitten se pätkähän päättyi sitten Valioliigaan nousu, että se oli seuralle semmoinen hieno askel eteenpäin. Mun matka jatkui sitten Skotlantiin. Siellä Aberdeeniin ja pari vuotta sillä reissulla meni. Eka vuonna vähän tökki kaikki. Ja oli vähän puhetta, että olisin lähtenyt pois sieltä ekan kauan jälkeen, mutta sitten onneksi sen toiselle kaudelle meidän vaihtui valmentaja ja kuviot aika kokonaan, että siitä tuli onnistunut kausi sekä joukkueelta että itseltä. No siellä huomasi, että odotusarvot oli ainakin ehkä vähän vääristyneet. Et aika moni eli vielä niissä vuoden 83 Eurocup-voiton huumassa ja ne ohti sitten joukkueelta vähän sitten liikaa. Mutta kaiken kaikkiaan Skotlanti on hieno maa ja mahtavia tyyppejä siellä, että ymmärsivät munkin paskat jutut ihan ok. Mutta mulla oli kuitenkin tavoitteena olla Englannissa ja pelata Englannissa, niin sitten mä lähdin sen Skotlannin reissun jälkeen Lutoniin, joka oli noussut championshipiin silloin 2005. Siellä oli kyllä hieno kokea se englantilainen futis kautta fanikulttuuri sitten. Vaikka ei nyt ihan niin isoja yleisömääriä kuin Valioliigassa, mutta varmaan saattaa olla vähän semmoista enemmän sitä
ennen vanhan niin, työväen reininkiä. Old school, niin. Että se oli kyllä ihan siistiä. Meillä oli hyvä joukko, mutta tosi kapea rinki. Okay. Ja sitten kun pelejä on 2000 kaudessa, niin siinä sitten vähän olisi tarvinnut sitä laajuuttakin. Että molempina kausina oikeastaan vauhti loppui sitten kesken. Oltiin pitkään kuuden joukossa. Ja sitten rivisteltiin loppujen lopuksi yhtä sarjaporrasta alemmaksi. Ja sitten sen jälkeen niin oli mietteessä, että jos ei Englannista tule mitään uutta, mikä tuntuisi hyvältä haasteta. Lähinnä mä mietin Valioliigaa, niin sitten tuntui, että 4,5 vuotta siellä päin, niin alkaa olla aika uusia haasteita. Mäkin olin jo 29 sitten täytin syksyllä, niin sitten otinkin loikan Itävaltaan ja Viiniin. Siellä Rapid Viinissä pelasin sitten 6 kautta, mikä he mun uralla ylivoimaisesti pisin aika yhdessä seurassa. Ja mä luulin, että Englannissa oli intohimoiset kannattajat, mutta osoittautui, että ne Rapidin ultrat olikin sitten astetta hullumpaa porukkaa. Taisi olla, olikohan ekaa reenipeli tai toinen, niin Dinamo Zagrebia vastaan, niin ne siellä jo järjesti joku joukkotappelu sitten pelien. Ja sitä menoa sitten riitti, vähän riippui pelien tuloksesta, että saako pelätä vastustajan kannattajat vai joukkueet. Mutta siellä mestaruus ja aika nakutetusti me oltiin sitten 3 joukossa. Eurocup-pelit tuli aika tutuksi, 3 lohkovaiheessa. Hienoa aikaa. Ja sä oot muistaakseni kehunut Viiniin paikkanakin aika paljon ja kutsunut sitä niin kuin melkein kotikaupungiksi sun muuta, niin uran jälkeen, niin onkohan mahdollista paluuta sinne päin? No mä oon reissulle ehkä, alkaa oluen perään sinne. Mutta ei siis silleen, kyllä me tuo mun vaimo ja itse niin ollaan niin suomalaiset, että ihan varmasti jäädään Suomeen. Aivan. Tosiaan 10 vuotta tuossa maailmalla, niin varmaan ihmisenäkin, tai 10 vuotta iässä kuin iässä pitkä aika, varmaan ihmisenäkin muuttunut, mutta minkälainen Jannu Mako on putiksen ulkopuolella nyt niin kuin 2014? No mä oon nykyään erittäin vakava ja depressio on taipuvainen. Samat merkit jatkuu. Okay. Mutta totta kai, siis mullahan on kumminkin elämässäkin tapahtunut paljon muutoksia. Niin, 3 lasta tullut tuossa matkan varrella, ilmestynyt jostain. Ja, niin kyllähän se, jos se ei opeta, niin ei mikään opeta. Aivan. Tosiaan Miklo tuossa eilen sanoikin, että Mako on tunnettu hyvästä ja kuivasta huumorintajusta. Joo, siis hyvin mieli vaikka minkälainen jatkaa muuten, mutta niin, no Miklun kanssa me ollaan tunnettu aika kauan, että se on päässyt jo varmaan juttuihin sisälle. Aivan. Mutta kyllä se huumori on semmoinen elämä suola, että sillä mennään hyvät sekä huonot hetket hyvin läpi. Itse asiassa palatakseni vielä tuohon sun ulkomaan reissuun, niin Miklo, muistaakseni sanoi semmoistakin, että sä tykkäät noista brittimanagereista erityisen paljon. Pitääkö tämä paikkansa? Ainakin mä ihastuin Steve Bruceen. Pelattiin Miklun kanssa. Sori Miklu, jos tää häiritsee sua. Vastakkain. Miklu oli Birminghamissa ja sitten oltaisiko me johdettu sitä peliä ja sitten Miklu lyötiin lopussa kentälle. Mä pelasin siinä pelissä toppari, että se tuli siihen vastaan. Eka sivuraja heitto ja sitten Steve Bruce huutaa joku 10-15 sekuntia itkuhuutoa Forsellille ja kutsuu sitä vaikka miksi, niin oli aika monttu auki. Et se niissä brittivalmentajissa oli se, joissakin se puoli, että ne eikö kimpaantu, niin siinä ei paljon päätä silitelty. Yes. Mutta hei, tosiaan paljon Suomeen, semmoinen varmaan kiinnostaa kaikki, että neuvotteluvaiheessa niin oliko paljon puhetta tuosta pelipaikasta, että
toppari vai keskikenttä pohjaa ja kumpaan sä itse pelaat mieluummin? No itse asiassa oli puhetta, että sen verran, että kumminkin molemmilta paikalta on kokemusta kertynyt, niin ei ole niin sitten justiinsa, että kai se vähän riippuu joukkueen tilanteestakin. Aivan. Terveystilanteesta ja muista, mutta onhan mä seuraajoukkueessa kumminkin nyt viettänyt aikaa keskikentällä ylivoimaisesti eniten viimeiset 10 vuotta. Joo. Ja tietysti meillä on toi niinku topparipari tuossa Valtsu ja Tapsa, niin molemmat aika nuoria kundeja, niin ehkä sä vähän, mitä mut sanoisin, kokeneempana, että niin kaverina tuot siihen jotain uutta niin, sinänsä. Ei, se on kyllä hyvä parivaljakko, että mä oon ollut ihan yllättynyt, koska mä en ole Veikkausliigaa päässyt seuraamaan aikoihin, niin en mä oikeastaan HIK-pelaajista niin tiennyt mitään, mutta ainakin vaikuttanut tosi kehityskelpoiselta ja osittain jopa jo semmoista valmista peliä on näkyvissä. Kyllä. Hyvin pelasut viime kaudella kertaa. Mutta hei, kuinka paljon itse asiassa vaikutti päätökseen tulla klubi, että tässä on aika paljon tuttuja janareita, niin kuin just Miklu ja Tainio ja tuommoisia maajoukkoista tuttuja? No joo, totta kai. Ja sitten, no Miklu on tuntunut 15 vuotta ja teemme yli 20 vuotta, niin kyllä se jollain tavalla vaikuttaa. Tietenkin jos ne olisi molemmat pelannut jossain Afganistanissa, niin ei ole niiden perään sinne olisi lähtenyt. Että kyllä siinä pitää olla muitakin juttuja sitten. Totta kai. Ja kaupunkiseura tuttu. Niin huomostaa sieltä paino vaarakupissa. Itse asiassa maajoukkueesta vielä sen verran, että täällä on sielläkin monempia mestoja ollut vähän tämmöinen, mitä mä sanoisin, uskollinen soturi siellä pitkään. Koetko sä, että sä oot aliarvostettu huuhkaja? Musta tuntuu, että sua ei ikinä mainita missään. Oi, niin mä en tiedä, kun mä en lue mitään. En mä tiedä, voi olla mäkin väärässä. Mutta ehkä se silleen, siis... Mutta on mä kuullut, että mun ei sanottu, että mä oon aliarvostettu. Mutta sitten taas, mitä se arvostus sitten loppujen lopuksi on? Vastaan jokaisessa seurajoukkueessa mä oon aina pelannut. Kyllä. Yhtä lukuun ottamatta. Että kai ne valmentajat sitten jotakin on nähnyt. Totta. Ja sitten maajoukkueessakin muutaman tyypin alaisuudessa pääsin kentälle. Että... Lähinnä nyt viittasikin tosiaan ehkä ison yleisön silmissä. Niin, ne ei ymmärrä mun taiteellista pelityötä. Totta. Mutta hei, mitä tulee ehkä nopeasti tuolla maajoukkueen reissusta kautta tapahtumista, niin ekana mieleen? Tai mitä on sellaisia huippuhetkiä siellä? No, aika paljonkin. Erityisesti se joukkueen henki ja tutut jätkät, joiden kanssa tuli vietettyä paljon aikaa leireillä ja muualla. Se nyt päällimmäisenä. Loistavia tyyppejä oli joukkue täynnä. Ja totta kai se auttaako, jos joukkueen koossa joku 10-20 vuotta jopa samaa. Niin oppii tuntemaan. Peleistä nyt niin... Kato muisti mennä niin huonoksi, että niissä on niin kauan aikaa niistä hyvistä peleistä. Tää mitä oli. No tietenkin se Portugali vierassa. Kun oli vielä saumat päästä kisoihin viimeisessä pelissä, niin oli jo se ihan... Ei sitä ehkä silloin niin tullut mietittyä, mutta jälkeenpäin. Muista itsekin hyvin se peli, kun katsomassa oli Portugalissa silloin ihan litin märkä, kun sattui tuota. Joo, sielläpäin maailmaa sataa aika useasti. Mutta hei, mitäs elämä futikset, tai siis futisura päätetty, niin onko mä ymmärtänyt oikein, että sua kiinnostaa noin valmennushommat kanssa jatkossa ehkä? No, Veka tähän viittasikin tässä viimeksi, että käski sulta kysyä. Joo, Veka kertoo kaikki mun salaisuudet näköjään. Joo, joo. No ei siis, kyllä ne kiinnostaa. Ja on alkanut ihan viimeisen parin kolmen vuoden aikana kiinnostaa siihen malliin, että jossain vaiheessa sitten pitäisi jokin kursseille lähteä ja katsoa vähän, että mitä se touhu pitää sisällä. Ja olisi se hienoa, jos pystyisi jatkaa elämää jalkapallon parissa. Että kyllä. Aika suuri osa elämästähän siihen on nyt tuhrattu, että sama se olisi vetää loppuun asti.
mitäs, onko sinulla yhtään ollut mielessä, että kuinka kauan se ura mahdollisesti vielä jatkuu? Että voidaanko yhden vuoden sopimuksesta päätellä jotain? No ei, näin vanhoille anna enää pitää. Ai jaa, okei. Ei joo, siis kyllähän mä pelaan niin kauan, kun pysyn kunnossa ja motivaatio kunnossa. Kauan sitä sitten jatkuu, niin se on mahdoton sanoa. Mutta kyllä muutaman vuoden vielä pelaa ja vaan niin kiusalla. Että... Totta, se on ihan hyvä niin. Mutta hei, mitä sä koet klubin muuttuneen? Olen kokenut tässä vähän aikaista sanoa sinänsä, että sä oot niin vähän aikaa nyt ollut täällä takaisin. Mutta niin, koetko sä, että klubi on muuttunut organisaationa jotenkin tuossa välissä 10 vuoden aikana? Tai siis, että onko menty eteenpäin jossain tasolla? No, vähän hankala sanoa tuosta niin, organisaatiojutusta. Mitenhän se kämppä löytyi viimeksi? Taas molemmilla kerralla onnistua hyvin kaikki tuommoiset kentän ulkopuoliset asiat. Että se mun mielestä on ollut ainakin omalta kohdalta hyvin kunnossa. Muusta nyt en oikein... Ei ole yleensä semmoista mielipidettä, kun ei kokemuksia. Niin, klubilla on aika paljon nuoria jannoja tuossa rosterissa. Niin kedä sä veikkasit, sieltä tulee olemaan tämän kauden komeutta? No, komeutta, no hankala tietää, kun ei oikein ole semmoista kuvaa tai tietoa, ketkä on pelannut viime vuosina siellä. Että... Niin. Että... Mut joo, no niin, se on ehkä tietysti vaikeaa. Joo, mä sitten katsoa tässä mun kysymykset aika lopuksi tässä pikkuhiljaa, sulkittaa täällä vähän kiire kohta. Mutta ei mulla ole kiire. Jos et ole hyvin valmistautunut, läpi sitä mun piikkiä. Totta. Sori. Hei, onko tullut katsottua olympialaisia paljon? No joo, siis no, mikä on paljon, mä en tiedä. Että... Kyllä mä oon yrittänyt niin täsmä iskeä siihen telkkarin ääriin, kun ei nykyään pysty ihan aamusta iltaa sitä katselemaan. No. Ei, täytyy kysyä tuossa ihan... Karvaita nelossijoja tuli tuossa noin. Kysytään ihan joitain katsoja järjestettäväksi, että kuka voittaa olympialaisten jääkiekkomestaruuden. Mitäs joukkueita siellä on mukana? Kazakstania ja mitä siellä on, en mä tiedä. Tähän tietenkin odotettaisiin, että mä vastasin Suomi, mutta... Sanotaan nyt, että jos se ei ole Suomi, niin se on sitten Venäjä. Hei, lähdetään loppuun vielä terveisiä klubin kannattajilta. Heille, että nyt kuitenkin tässä tehdään. Ja mitä varten kannattaa tulla katsoa klubin matseja, niin kuin nyt jo torstaina alkaa tai jatkuu liigakappi. Niin mitä varten kannattaa tulla tsiikan matseja? Laitetaanko hyvä kuffi tähän loppuun? Kyllä helvetin paha. Niin. No okei, okay. Kannattaa tulla enemmän. Joo, siis silloin kun mä pelasin viimeksi HIK:ssa, niin silloinhan se vähän niin kuin se faniryhmän touhu alkoi ottaa muotoa, että mulla on kerrottu, että se on siitä kehittynyt, niin mä ihan mielenkiinnolla odotan sitten kauden alkua, että pääsee sitten vähän vertaamaan. Aivan. Sitten mä voin kertoa sulle, että miten se eroaa Keski-Euroopasta ja Saarilta tai vaikkapa Norjasta. Me yritetään pistää parasta. Hyvä, niin minä. Yes. Hei, kiitoksia paljon ja tervetuloa takaisin. Kiitos. Hyvää talven ja kevään jatkoa. Joo. Kiitos.